No niin, tervetuloa kaikille näille virtuaalisille koulutusalan safareille. Me ollaan nyt kevään aikana järjestetty näitä safareita kolmen hankkeen yhteistyönä. Ja tarkoitus on, että me saadaan kaikki Lappian alat käytyä kevään ja alkusyksyn aikana. Minun nimi on tosiaan Mirva Moisanen ja työskentelen täällä Lappialla hankepalveluissa ja semmoisessa hankkeessa kuin JOOK, jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämishanke. Ja nämä kaksi muuta hanketta, jotka on näissä järjestelyissä mukana, niin on SILTA, eli siirtymät maahanmuuttajien urapoluille hanke, ja sitten ÄRM, eli Kemi-Tornio-alueen äkillisen rakennemuutoksen kehittämishanke. Eli tämmöisenä hankeyhteistyönä tehdään teille Lappian aloja tutuksi. Ja tosiaan meillä on täällä tänään kaksi alaa esittelyssä, kaksi osaamisalaa vastaavaa, eli meillä on matkailuala ensin ja turvallisuusala sitten matkailualan esittelyn jälkeen. Ja tosiaan alaesittelylle on aikaa 20 minuuttia, jonka jälkeen on sitten vuoro kysymyksille. Ja alaesittelyt on semmoisia konkreettisia pläjäyksiä alasta, minkälaista se alalla opiskelu on ja minkälaisia ne työllistymismahdollisuudet on. Ja tosiaan, kun tulee kysyttävää, niin laittakaa ylös ja sitten esittelyn jälkeen mahdollisuus kysymyksille. Elikäs nyt sitten ensimmäisenä vuoroon Risto Suomela, eli matkailualan osaamisala vastaava. Ole hyvä. No joo, kiitos. Ja aloitetaan vissiin saman tien. Katsotaan, ikään tässä parissakymmenessä minuutissa asiasta selvitä. Eli minä ymmärsin, että jakamisoikeudet on sitten minulla, eli minä saan tämän näytön täältä jaettua. Ja minä nyt oletan, että teillä nyt siellä asia näkyy. Otetaanpa takaisin. Haluanko tuo viimeinen dia näköjään? Tuolta olen tarkoittanut viimeistä diaa. Aloittaa tuolla ensimmäisellä tietenkin. Ja vielä ei näy Risto. Ootas nyt, katsotaan. Eli jos tuolta jaan, niin se rukkaa automaattinen tämä. No niin, jos se nyt näkyisi. Nyt näkyy, joo. Ja jos laitat vielä diaesityksen. Joo, näin. Ja sanon vielä tässä ennen kuin päästän vielä sinut ääneen, niin tosiaan chattikenttään voi myös laittaa kysymyksiä, niin voidaan sieltä niitä sitten ottaa esille. Joo, no niin, eli nyt pitäisi näkyä. Mä ajattelin, että se näkyy suoraan, mutta ei se näkynyt. No nyt näkyy vissinkin. Eli matkailualan perustutkinto tosiaan ja tämmöinen parinkymmenen minuutin pläjäys tähän, että mikäs tämä homman nimi nyt sitten matkailualalla on. Kysykää sitten niin paljon kuin vain kerkiät. Eli ammatillisesta perustutkinnostahan on kysymys, tarkoittaa 180 osaamispistettä tietenkin. Osaamispisteitä, niiden suorittamista ei ole aikaan sidottu enää mitenkään, mutta noin laskennallisesti katsotaan, että jos nollasta liikkeelle lähdetään, eli esimerkiksi peruskoulun jälkeen ihan suoraan tullaan, niin noin 3 vuotta siihen menee. Ja tietenkin sitten henkilöstä, opiskelijasta, omista riippuvista syistä johtuen, niin sitten opiskeluaika voi olla lyhyempi tai sitten vastaavasti pitempi, mutta noin 3 vuotta tähän kokonaisuudessa. Aika paljon meillä on semmoisia, jotka menee kahdessa vuodessa tai jopa lyhyemmässäkin ajassa, mutta johtuen siitä, että aikaisempaa kokemusta on ja opintoja on takana ja kaikkea muuta semmoista. Mutta peruskoulusta suoraan tulleelle, niin 3 vuotta, noin. Ja kun miettii, että no kenellekäs tämä nyt sitten on hyvä, joka matkailualalle nyt sitten haluaa tulla, niin ja miettii sitten, että olisiko tämä mulle nyt sitten hyvä ala ja selviäisinkö minä ja pärjäisinkö minä ja niin edelleen, niin jos tuntuu itsestä tämmöiset asiat jollakin tavalla
niin kuin kiinnostavilta tai nämä ei ainakaan aiheuta mitenkään suurta säikähdystä siinä, että no kui kauhea tämmöistä, kun sitä joutuu, niin tuota ehkä sitten. Ja tuota, palvelualan työstähän on kysymys, eli ihmisten kanssa ollaan tekemisissä silloin, kun ollaan oikeasti töissä, niin tuota, kyllä se semmoinen, tuota, että ei pelkää sitä esillä olemista, koska asiakaspalvelutyö on aina semmoista, että siinä ollaan enemmän ja vähemmän esillä, tai joku voi ajatella, että enemmän tai vähemmän ollaan niin kuin näyttämöllä siinä, kun asiakkaiden kanssa ollaan. Ja tuota niin, jos semmoinen ei tunnu mitenkään kauhealta ajatukselta, niin sitten tietenkin. Matkailuala on niin kuin, silloin, kun me oikeasti matkailualalla voidaan toimia ja niin edelleen, niin kyllähän kansainvälisestä alasta on kysymys, ja näin ollen niin on hyvin todennäköistä, että se nenän edessä oleva asiakas on joku muu kuin suomalainen, ja on hyvin todennäköistä, että hänen ihonvärinsäkin on jotakin muuta kuin valakonen, ja kulttuuritaustakin on jotakin muuta kuin tämä meidän eurooppalainen täällä, niin tuota, jos semmoiset asiat ei millään tavalla häiritse henkilöä, niin sitten se on matkailu ihan hyvä ala. Ja varsinkin sitten, jos nämä tämmöiset asiat on niitä, mitkä innostaa nimenomaan, että hei, tällaista minä haluan, ja näitä muualta päin tulevia ihmisiä, niin heidän kanssaan minä haluan olla tekemisissä. Ja on kiva puhua muutakin kuin suomea ja osoittaa itselleen ja muillekin, että hei, minä osaan muutakin kuin suomea tässä, niin tuota, silloinhan asiat on ihan kohdalla. Ja matkailuala on silloin ihan hyvä. Sitten kun mietitään sitten tätä tutkintoa sinänsä, niin tosiaankin 180 osaamispistettä kokonaisuudessaan, ja tuota niin, meilläkin on yksi pakollinen, kaikille pakollinen tutkinnon osa, eli toisin sanoen tämmöinen, minkä suorittamisesta ei keskustella sitten sen enempää, kun matkailuala on tullut kerran valituksi. Ja tuota, se on tämä matkailualan asiakaspalvelu, joka on semmoinen yleiskatsaus siihen, että mitä se matkailuala itse asiassa on, ja sitten niin kuin nimikin sanoo, niin asiakaspalveluasioista kovasti puhutaan ja harjoitellaan ja keskustellaan ja viedään sitä ajatusta siihen suuntaan nimenomaan, että asiakaspalvelusta on oikeasti kysymys silloin, kun matkailualalla töitä tehdään. Ja tuota, tietenkin hyvä aina muistaa sekin, että matkailualalla työskentelevillä, niin oikeastaan melkein riippumatta siitä, että mikä se työtehtävä oikeasti on, kyllä matkailualalla työskentelevät ammattilaiset, niin heidän pääasiallinen tehtävänsä on huolehtia siitä, että asiakkaiden lomanvietto sujuu, tai se matkustaminen ja matkalla oleminen sujuu ongelmitta. Ja käytännössä se tarkoittaa sittenkin monesti sitä, että silloin kun muut ihmiset viettävät jonkunlaista lomaa, niin sitten matkailualalla toimivat ihmiset ovat töissä. Ja tuota, niin tämäkin on semmoinen hyvä asia, mikä on syytä ehkä niin kuin mieltää jo aika lailla viimeistään opintojen alkuvaiheessa. Ja tietenkin mieluiten ehkä jo ennen kuin matkailualalle on tulossakaan, niin ymmärtää se, että tuota, niin me ollaan töissä silloin, kun muut on lomalla, niin kuin karkeasti sanottu. No sitten tuota, näitä matkailualallakin on kolme osaamisalaa, eli meiltä voi valmistua johonkin näistä, että kun minäkin aina, tai kun me kysytään opiskelijoilta opintojen edetessä, että no mikä sinusta isona tulee, niin sitten joku näistä kolmesta tietenkin, siinä samalla sitten kun tämä osaamisala tulee valittua ja opiskelijalle selkeytyy pikkuhiljaa tuossa niin opintojen ensimmäisen vuoden kuluessa, niin jos ei se ole hyvin selvää jo ennen aloittamista, niin pikkuhiljaa se sieltä sitten kirkastuu, että haluaako sitä henkilöä hotelliympäristöön töihin vai haluaako hän tuonne asiakkaiden kanssa ulos touhuamaan mahdollisesti matkailupalvelujen tuottajaksi kenties, vai haluaako hän tämmöisiin niin kuin myynti- ja markkinointihommiin, matkatoimistotyyppisiin tehtäviin matka-asiantuntijaksi, vai joku näistä kolmesta siellä sitten on se
niin kuin pääasiallinen juttu, ja sieltä se tutkintonimike tulee sitten sen mukaisesti. Tulee sitten joko vastaanottovirkailija tai matkailupalvelujen tuottaja tai matka-asiantuntija sieltä sitten, kun meiltä valmistuu. No sitten näitä kun nuo pakolliset tuossa on katsottu, niin sitten matkailualan perustutkinnossakin on valinnaisia ammatillisia tutkinnon osia, joita nyt tietysti meidän tutkinnossa pitää sitten yhteensä 75 osaamispisteen edestä olla. Ja tässä nyt on muutama esimerkki siitä, mitä ne nyt voisi olla. Tämmöisiä niin kuin kokouspalveluita tai opastuspalveluita, retki- luontoruokailupalveluita, majoituspalveluita, varausjärjestelmien käyttöä. Sitten niitä on tietenkin lisääkin. Jos on kaikki ollut kohtuullisen pitkä rivi tietenkin, mitä voi valita. Että se, mikä kun opiskelija sitten näitä tämmöisiä asioita miettii, niin tietenkin on hyvä miettiä omalta kohdalta, että mikä tuntuu kiintoisalta, että mitä haluaa niin kuin tehdä. Toisaalta sitten niin kannattaa siellä niin kuin miettiä itse ja tutkailla niitä työpaikkoja ja työtehtäviä. Ja kun opiskelun aikana ollaan harjoittelussakin aina välillä, niin minkälaisia työtehtäviä siellä eteen tulee ja mitä siellä osata pitää, niin ne tietenkin ohjaa sitten näiden valinnaisten ammatillisten tutkinnon osien valintaa myöskin. Ja tietenkin sitten se tavoite, mikä parhaiten niin kuin työllistää, mikä niin kuin näyttäisi eniten tarjoavan niin kuin työllistymisen mahdollisuuksia, niin semmoista sitten tietenkin kannattaa valita, että varmistaa itselleen sitten, että on niin kuin monipuolista osaamista, niin kuin matkailualalla tarvitaan. On hyvin, vaikka ajatellaan varsinkin täällä meidän korkeudella, niin jos ajatellaan vaikka hotellissa työskentelyä ja vaikka olisi vastaanottovirkailijana, niin kyllä se vastaanottovirkailija tekee paljon muutakin kuin seisoo siellä vastaanottotiskin takana. Kyllä se tehdään niin kuin kaiken näköisiä asioita. Ollaan siivoamassa huoneita ja ollaan ravintolassa tekemässä jotakin ja aamiaisen laittoa varsinkin ja kaikkea muuta tämmöistä esimerkkinä. No sitten jos ajatellaan tätä kirjallisuusasiaa, niin paljonhan meillä materiaalia on sähköisessä muodossa ja verkossa ja paljon käytetään erilaisia nettisivustoja tuolla, kun opintoja viedään eteenpäin, mutta on meillä kyllä kirjallisuuttakin sitten tietenkin, mitä toivotaan ja että opiskelijat perehtyisivät ja lukisivat, ja tuo osa on semmoisia, mitkä toimii tämmöisenä hyvänä niin kuin perustaustamateriaalina siinä, kun asiaa käsitellään, ja osa on sitten semmoisia, mitä käydään läpi ihan niin kuin tarkastikin, hyvinkin, niin kuin koulumaisestikin jopa, että niin kuin matkailun perusteet esimerkiksi tuolla, mikä näkyy tuossa niin on semmoinen niin kuin matkailun asiakaspalvelu tutkinnon osan kohdalle kuuluva semmoinen hyvinkin perusteos, mikä niin kuin nimikin sanoo, että on matkailun perusteet, niin siitä sitä lähdetään. Ja sitten sen mukaisesti, miten opinnot etenee, niin on sitten erilaista kirjallisuutta sitten tarjolla siinä luettavaksi. No sitten matkailuun kuuluu tietenkin yhteisiä opintoja yhtä lailla 35 osaamispisteen edestä. Nykyisellään tosiaan niin yhteisetkin opinnot kuuluvat kaikille. Se nyt varmaan on ehkä selvinnytkin, mutta siis kaikki kun aloittavat ammatillisen toisen asteen perustutkinnon, ovat samalla viivalla myöskin näiden osalta. Mutta tietenkin, jos näitä opintoja on tehty aikaisemmin jossakin, on suoritettu joku toinen ammatillinen perustutkinto aikaisemmin tai on käyty lukio tai jotakin muuta vastaavaa, niin silloinhan ne on tietenkin tehty. Ei niitä uudestaan tarvitse tehdä, mutta näistä ei niin kuin saa sillä tavalla vapautusta automaattisesti, kun
aikoinaan muinoin, jolloin puhuttiin erikseen nuorisoasteen koulutuksesta ja sitten erikseen näyttöperusteisesta aikuiskoulutuksesta. Silloinhan aikuisille näitä ei ollut tarjollakaan, mutta nykyisellään tosiaan tässä vuodesta 2018 lähtien niin tilanne on ollut tämmöinen. Nämäkin asiaan kuuluu. Ja kun opintoja suoritetaan ammatillisessa perustutkintokoulutuksessa, niin opintojahan suoritetaan tietenkin tutkinnon osa kerrallaan. Ja tietenkin käytännössä sitten, niin kyllähän se on ihan mahdollista, että tutkinnon osien suorittaminen menee vähän limittäin, ettei se mene aina niin suoraviivaisesti, että aloitetaan yksi ja sitten aloitetaan toinen vasta, kun se ensimmäinen on päätöksessä. Että kyllä ne voi limittäinkin mennä, mutta joka tapauksessa niin opintosuorituksia tulee sitten tutkinnon osa kerrallaan. Minun mielestä tuo niin kuin tutkinnon osan suorittaminen pitää oikeastaan ajatella tämmöisenä niin kuin kolmiosaisena juttuna, että siellä kun aloitetaan tutkinnon osaa, niin tietenkin se edellyttää sitten siihen tutkinnon osan sisällön mukaisiin asioihin perehtymistä jollakin tavalla. Se on ihan joko opiskelua tai sitten ryhmätöitä tai muuta tämmöistä. Ja sitten toinen tärkeä osa on tutkinnon osan sisällön mukainen harjoittelu jossakin mieluiten oikeassa työympäristössä oikeiden asiakkaiden kanssa. Ja sitten kun sitä osaamista on, voidaan todeta itse kunkin taholta, että sitä osaamista on riittävästi, eli nähdään, että kaikki tutkinnon osan sisältöön kuuluvat asiat on hallinnassa. Työpaikalla työpaikkaohjaaja on sitä mieltä, että hei, kyllä se opiskelija sen osaa. Opiskelija on itse sitä mieltä, että no hei, minä taidan itse asiassa nämä osata. Ja sitten kun oppilaitoksessakin joko minä tai joku muu matkailualan opettaja tai jossakin tapauksessa joku muuhinkin henkilö niin on sitä mieltä, että no kyllä hän sen osaa, niin sitten voidaan järjestää näyttö siitä osaamisesta ja sen jälkeen sitten kun näyttö on annettu ja on keskusteltu ja on hyväksytty ja arvosana on selvä, niin homma on tutkinnon osan osalta selvä. Ja sitten opintokortti ilmestyy sitten tutkinnon osan kohdalle osaamispistemäärä ja arvosana ja opinnot on edennyt taas pykälän verran eteenpäin. Kun mietitään näitä, että missä matkailualalla nyt sitten voitaisiin Meri-Lapin alueella töissä olla, mitä ne harjoittelupaikat on, niin meillä on onneksi varsin hyvää yhteistyötä tällä Meri-Lapin alueella monessakin paikassa. Kallin hiihtokeskus on esimerkiksi semmoinen, jossa meillä on ollut paljon harjoittelijoita ja johon on työllistynyt porukkaa meiltä ja No sitten tietenkin Kylpylän hotelli Pohjanranta on toinen semmoinen hyväksi harjoittelupaikaksi osoittautunut. Ja se on tälläkin hetkellä meillä on harjoittelijoita Pohjanrannassa. Sinne on työllistynytkin meiltä porukkaa ja yllättävän paljonkin itse asiassa. No sitten tietysti Kemissä Kemin matkailu Oy Experience 365 on semmoinen, joka tuossa varsinkin ennen koronapandemiaa niin työllisti hyvinkin paljon meidän opiskelijoita. Oli montakin harjoittelijaa saattoi olla samaan aikaisesti siellä ja nyt jokainen tietysti ymmärtää, että tässä koronapandemia aikana oli aika paljon hiljaisempaa. Nyt onneksi tilanne alkaa olla taas vähän parempi. Et Kemin matkailussakin on viimeksi oli oppisopimuksella yksi opiskelija suorittamassa yhtä tutkinnon osaa. Tämä on meille hyvin tärkeä yhteistyökumppani. No sitten Tornion päästä tietenkin on useampikin hotelli Uulof ja Mustaparta esimerkiksi, Park Hotel Tornio ihan samalla tavalla. Siellä semmoisia tärkeitä meille hyviä harjoittelupaikkoja. Ja sitten tuossa Maksniemessä kotieläinpuisto Arkadia on semmoinen, jolla meillä on hyvää yhteistyötä. Ja toki muitakin sitten aina löytyy ja
Ja tuota, niin tuossa kun on tullut kysymyksiä aina välillä, että no voiko sitä työharjoittelua kautta, että siis työelämäjaksoa, työssä oppimista, mitä nimitystä se nyt käytetäänkään, niin että voiko sen tehdä niin kuin opiskelija omalla kotipaikkakunnallaan, niin jos asuu vaikka vähän kauempana, niin tietenkin voi. Että sehän on vaan itse asiassa hyvä asia, jos tuota opiskelija pystyy niin kuin, tai löytää niin kuin harjoittelupaikan sieltä omalta kotipaikkakunnaltaan ja tuota niin on, jos se antaa hänelle vielä mahdollisuuden työllistyä siihen paikkaan, niin aina vain parempi juttu. Et ei se tarkoita sitä, että pitää niin kuin työelämäjakson aikanakin olla tuota niin tässä jossakin Meri-Lapin alueella, jos ei saatu asumaan täällä muuten, niin ei se sitä onneksi tarkoita. Sitten tuota, kun tuota työssäoppimista mietitään sinänsä, niin tuota, tietysti matkailualahan on semmoinen, että silloin kun se normaalisti toimii, niin kansainvälisestä alastahan on kysymys. Ja tuota, näin ollen, niin se, että harjoittelujakso voidaan toteuttaa ulkomailla, niin se on tietenkin hyvä asia ja aina matkailualalla on hyvin suositeltavaakin asia, mutta nyt tässä pari vuoteen niin ei tietenkään ole nyt sitten harjoittelijoita ulkomailla ollut mutta tuota niin tässä niin kuin, muuten tämän matkailualan koulutuksen olemassaolon aikana Lappiassa, niin kyllä meiltä porukkaa on ulkomailla harjoittelussa ollut paljonkin ja tuota, hyvinkin monessa paikassa ja tuota, se mikä siinä on hyvä puoli, niin tuota, tietenkin se, että opiskelijan oma kielitaito kehittyy siinä, kun on koko ajan semmoisessa kieliympäristössä, missä ei mitään muuta kuule kuin sitä itselle vierasta kieltä. Ja sitten toisaalta, niin kun on riittävän kauan aikaa itselle vierassa kulttuuriympäristössä, niin alkaa niin kuin huomata, että no miten siinä kulttuurissa asioita käytännössä tehdään, niin tuota, siitä on sitten apua tuota, kun tämmöisistä maista sitten asiakkaita meille tulee, ja kun henkilö on itse ollut sitten harjoittelussa ulkomailla kyseisessä paikassa, niin hän osaa paremmin sitten varautua siihen, että no mitä siellä sitten tuota tuleman pitää ja mihinkä kellon aikaan vuorokaudesta esimerkiksi kannattaa niin kuin tarjota minkäkinlaisia asioita. Siitä on paljonkin apua. Nyt kun miettii näitä jatko-opintoajatuksia, että no pääseekö meiltä sitten muualle, että kun matkailualan perustutkinto on tehty, niin mitä sitten? Niin tuota, nythän tietenkin Lapissa on kehitetty jo monta vuotta tämmöistä tuota polkua jatko-opintoihin, puhutaan väyläopinnoista, eli tuota niin, että perustutkinnon suorittamisen niin kuin loppupuolella niin aletaan käydä sitten ammattikorkeakoulun ensimmäisen vuoden opintoja siinä samalla opintojen yhteydessä, kun puhutaan väyläopinnoista, ja käytännössä tämä tarkoittaa silloin sitä, että on mahdollisuus siirtyä ammatillisen toisen asteen tutkinnon suorittamisesta ammattikorkeakouluun ilman pääsykoetta. Ja tämä on semmoinen niin kuin hyvä väylä niille, jotka joilla alkaa tämmöinen asia tuntua kiintoisalta. No sitten tuota, jos ajatellaan niin kuin taas täällä pelkästään niin kuin ammatillisella puolella, niin etenemismahdollisuuksia sitten, kun matkailualan perustutkinto on tehty, niin tuota, meillähän on Muoniossa eräoppaan ammattitutkinto, eli se, jos tuntuu, että haluaa niin kuin sinne päin enemmän osaamista, niin se on yksi mahdollisuus. Ja sitten meillä on ainakin suunnittelussa alkamassa, en tiedä onko alkanut jo, joko se tälle vuodelle kerkesi, mutta suunnittelussa ainakin on matkailupalvelu ja ammattitutkintoja. Ja tuota, että niitä mahdollisuuksia on toki edetä sitten opinnossa enemmänkin, jos siltä tuntuu. No tuossa sitten, jos miettii, että no, jos minkä takia matkailualalle nyt sitten kannattaisi tulla, niin tuota, tuossa on nyt se, että mitä hyvää matkailualalla nyt sitten on. Et tuota, jos ajatellaan, verrataan vaikka tuota niin sähköasentajaan, niin tuota, kun henkilö valmistuu sähköasentajaksi, niin aika
helppo on tietää, että no mitä hän sitten työkseen kenties tekee. Tai jos joku, joka valmistuu kokiksi, niin ihan sama asia, että siinä ei kannata kauheasti miettiä, että no mitä hän sitten työkseen tekee. Mutta matkailualalla on työtehtävät voin hyvin, hyvin niin kuin monipuolisia ja vaihtelevia. Ja tuota, siinä mielessä ne työllistymismahdollisuuksia on niin tosi paljon, tosi paljon. Ja varsinkin tällä hetkellä, nyt kun tuota koronapandemia alkaa hellittää vähitellen, niin kyllähän matkailualalla ja palvelualoilla, siis hotelliravintola-alalla ja niin edelleen, niin kova työvoimapulahan siellä on. Ja työntekijöitä tarvitaan ihan oikeasti. Ja sitten tuota, tietysti, niin kun, jos ajatellaan sitten näitä opintoja, mitä täällä tehdään, niin kyllähän me muutakin tehdään, kun istutaan luokassa ja ihmetellään. Et tuota, vastikään käytiin tuota, niin tuolla koiravaljakkoaaliajelua kokeilemassa sille lyhkäisesti, mutta kuitenkin saadaan näitä kokeillaan sitä mukaan, kun ne on järkeviä ja mahdollisia toteuttaa, niin sitten tämmöisiä juttuja. No sitten kun matkailualalta valmistuu, niin tuota, työskennellähän voi tietenkin monessa paikassa ja tietysti joku tämmöinen kuin hotellissa, majoitusliikkeessä työskentely on tietysti se niin kuin helpoiten ymmärrettävä asia. Samaten joku tämmöinen ohjelmapalveluyrityksessä toimiminen sitten erilaisissa tehtävissä niin on mahdollista. Ja no, matkaoppaanakin toimia. Meillä on matkailu, siis tämän meidän koulutuksen historia aikana, niin useampikin opiskelija lähtenyt ainakin joksikin aikaa oppaaksi ulkomaille. Ja se on tietenkin aina mahdollinen ajatus tästä. Ja hiihtokeskuksessa, niin kuin Kallilla esimerkiksi, tai Ylläksellä, Levillä, missä tahansa, niin voi työskennellä hyvinkin monenlaisessa paikassa. Ja kyllä meiltä niin kun on työllistytty myöskin lentoasemalle. Toki sitten tietysti jatkokoulutuksen jälkeen, että meiltä ei suoraan valmistu lentoasema virkailijaksi, mutta tuota, hyvät mahdollisuudet antaa siihenkin. Ja tietenkin sitten tämmöinen matkatoimistossa, matkailutoimistossa työskentely niin on tietenkin yksi mahdollisuus myös. Näin. Tervetuloa meille. Kiitoksia, Risto. Oli tosi hyvä, kattava ja visuaalisesti tosi kiinnostava esitys. Risto viittasi tosiaan noihin väyläopintoihin, niin täällä on Jaana Karjalainen kommentoinut täällä chattikentässä, että Lapin AMKin väyläopintojen info on huomenna keskiviikkona kello 9-10, että tämä osallistujille tiedoksi. Ja nyt tosiaan olisi mahdollista Ristolle esittää kysymyksiä. Mulla itsellä ainakin nousi mieleen tuo tutkinnon osa-asia, eli että miten teille pääsee yhtä ainoata tutkinnon osaa suorittamaan tai otetaanko teille suorittamaan? Joo, otetaan. Siis tota, mehän on toteutettukin tuota, esimerkiksi tuommoinen kuin retki- ja luontoruokailupalvelut. 15 osaamispisteen laajuinen perustutkinnossa on valinnainen ammatillinen tutkinnon osa, niin se on esimerkiksi semmoinen, jota on tarjottu ihan tämmöisenä yksittäisenä tutkinnon osana myöskin ulkopuolisille. Ja tuota, ihan kohtuullisella menestyksellä. Leinosen Sirpahan sitä on vetänyt ja tuota, ihan tuota niin hyvä juttu. Ja toinen semmoinen, mitä on tarjottu ulkopuolisille ja jossa on myös ollut, jos nyt ihan olen väärässä itse, niin myöskin oikeasti ulkopuolisia, siis Lappian ulkopuolisia henkilöitä mukana, niin on semmoinen kuin lappilainen vieraanvaraisuus, joka on siis meidän oma. Että se ei ole siis opetushallituksen listalta matkailun perustutkintoon alun perin kuuluva juttu, vaan se on siis tämmöinen meidän tuota niin, paikallisesti tarjottava tutkinnon osa. Ja tuota, se on toinen tämmöinen. Ja tuota, niin kyllä me on sitten niin kuin mietitty sitä, että tuota niin, olisi niin kuin muitakin semmoisia, niin kuin esimerkiksi matkailupalvelujen tuotteistaminen, esimerkiksi semmoinen tutkinnon osa, joka hyvin sopii tuota, tämmöisenä niin kuin erikseen tarjottavana tutkinnon osana, yksittäisenä sellaisena. Kyllä, kiitos.
Ja toinen, mikä itsellä tuli mieleen, niin oli sitten tämä oppisopimusasia. Viittasitkin siihen vähän sen, mutta että miten yleistä oppisopimuksella opiskelu on siellä teidän alalla? No ei se meidän alalla kauhean yleistä ole, mutta kyllä niitä on. Ja no muonion päässä voisi ajatella, Sirpa ehkä niin voisi valottaa siitä, että kuinka moni siellä on oppisopimuksella. Sitten itse en tiedä siitä muonion pään oppisopimustilanteesta, mutta meillä täällä Kemin päässä niin tällä hetkellä yksi opiskelija on ollut oppisopimuksella. Tässä vähän aikaa viime vuoden puolella oli yksi opiskelija, joka oli Rovaniemellä yhdessä yrityksessä oppisopimuksella tekemässä yhtä meidän perustutkintoa. Siis nämä meidän Lappian opiskelija, mutta oli vain oppisopimuksella sitten Rovaniemellä yhden pätkän. Kyllä niitä jonkun verran on. Kyllä, kiitos. Tuleeko muita kysymyksiä? Jos ei tule, niin kiitos Risto tosi paljon esittelystä. Ja mä otan sulta nuo esittäjäoikeudet nyt pois ja vaihdetaan seuraavaan. Eli nyt vuorossa sitten turvallisuusala ja osaamisella vastaava Matti Heikkilä pääsee nyt ääneen. Ole hyvä. Niin, hyvää iltapäivää. Ja lähdetään suoraan asiaan. Eli näkyykö Mirva nyt turvallisuusalan koulutukset? Kyllä näkyy. Tornio ja Rovaniemi. Eli tässä nyt olen jakanut tämän niiden turvallisuusalan koulutusten osalta, mitä Lappia tarjoaa tällä hetkellä. Ja tässä nyt otsikkodialla näkyykin, että meillä on kaksi toimipaikkaa, eli Tornio ja Rovaniemi. Torniossahan turvallisuusalan perustutkintokoulutusta on nyt annettu, tulee keväällä 21 vuotta, ja Rovaniemellä on menossa 4. vuosi meillä. Toimipaikka on siellä. Ja meillä on kolme näitä tutkintoa, eli perustutkinto, ammattitutkinto ja sitten on turvallisuusvalvojan erikoisammattitutkinto. Meillä on tällä hetkellä opiskelijoita perustutkinnossa 66 ja ammattitutkinnossa 11 ja erikoisammattitutkinnossa 15. Ja nyt perustutkinnosta sen verran, se on ihan normaali 180 osaamispistettä, ja nyt tässä on tällä dialla on tämä uusi tutkinnon perusteet, joka aloittaa nyt 1.8. Eli se on jonkun verran muuttunut. Otsikkopuolella sisältöjäkin on muutettu. Tutkinnon nimikemen on turvallisuusvalvoja, ja nämä pakolliset tutkinnon osat keskittyy nyt tähän palvelutyöhön, mikä oli tuossa edellinenkin matkailupuoli, niin varmaan olemme siinä aika lähellä toinen toistamme. Ja toinen on sitten tämmöisten dokumenttien ja asiakirjoiden laadinta, raporttien tekeminen ja diariointi ja sun muut tämän tyyppiset dokumenttin tekemiseen, suojaamiseen, siirtämiseen ja mahdollisesti muuttamiseen liittyvät jutut. Niitä on haluttu korostaa, ja se näkyy tuossa pakollisissa tutkinnon osissa. No sitten valinnaisia tutkinnon osia edelleen voidaan niin kuin jakaa oikeastaan kolmeen ne, että siihen on tuommoiseen pelastustoimintaan liittyvät tutkinnon osat, eli häiriö- ja onnettomuustilanteisiin varautuminen ja niissä toimiminen. Sitten on tämä yleensä vartioinnin ja järjestyksen valvontaan liittyvät toiminnot, jotka löytyy tuosta seuraavana kokonaisuuksina, ja sitten on tämä uhkatilanteisiin varautuminen ja voimankäyttötilanteisiin varautuminen samalla ja niiden hallintaan ja voimankäyttövälineiden hallintaan. Siihen tulee jonkun verran meillä lisäkoulutusta verrattuna aikaisempaan. Ja sitten on kolmantena on tämä turvasuojaustoiminta, eli tämmöiset peruslukitukseen ja turvajärjestelmien
asentamiseen, mutta ensisijassa niiden käyttämiseen liittyvä koulutus on meillä nyt tapetilla ja se näkyy korostuvan tässä uudessa tutkinnon perusteessa. No, sitten on tämä turvallisuusalan ammattitutkinto, joka oli aikaisemmin vartijan ammattitutkinnon nimikkeellä. Ja nyt sekä tämä turvallisuusalan ammattitutkinto että turvallisuusvalvojan erikoisammattitutkinnon perusteet aloitetaan muuttamaan nyt tulevana syksynä. Ja siinä on tuommoinen noin varattu 1,5 vuotta aikaa. Pääasiassahan turvallisuusalan ammattitutkintoa suorittaa jo vartiointityössä olevia henkilöitä, jotka haluaa sitten edetä siitä, mutta siinä on myös tämmöisiä, jotka ovat niin sanotusti pelkällä kortilla töissä, että he ovat käyneet vartijakorttikoulutuksen, eli se 40+80, eli 120 tuntia, ja siihen voimankäyttö välinekoulutuksen 10 tuntia. Eli ne haluaa niin kuin ammattitutkinnon siitä. Mutta nyt on tullut viimeisen 2 vuoden aikana niin kuin näitä ammatin muuttajia, eli he haluaa vaihtaa. Ja heitä on nyt tässä ryhmässä, joka mulla on nyt tällä hetkellä, niin on 11, niin on 7, joka muuttaa alaa. Ja siellä voi sitten erikoistua. Tässä nyt painopisteet näkyy noissa pakolliset, jotka on vartijakoulutus. Meillä on juuri eilen alkanut taas vartijakorttikoulutus. Siinä on ilmoittautunut ja osallisia on tällä hetkellä 42. Eli kaikkihan ei suorita ammattitutkintoa, että siellä on korttikoulutettuja ja meidän perustutkintolaisia mukaan. Pelastustoiminta on toisena niin kuin pakollisena osana tuossa. Ja sitten on nämä eri vartiointimuodot ja järjestelmien käyttö ja tilannehallinta, joka liittyy tuohon uhkatilanteiden hallintaan, ja sitten on järjestyksen valvonta ja turvallisuusalan esimiestoiminta, ja sitten on, joka on yllättävän paljon, ollaan kysytty ja on opiskelijat valinneet tämän sosiaali- ja terveydenhuollon toimipisteiden turvallisuusvalvonta, joka on niin kuin 2 tutkinnon osaa tuossa. Eli sen on niin kuin huomannut, että sekä pienemmät hoitolaitokset ja siellä tuolla toimivat, niin he valitsevat tämän turvallisuuden ammattitutkinnon ja erikoistuvat sitten suuntautuvat tuolle puolelle. Minulla on tällä hetkellä 3 opiskelijaa, joka on puhtaasti menee niin kuin tuolle puolelle. No, sitten on tämä turvallisuusvalvojan erikoisammattitutkinto, joka on hiukan pitempi kuin tuo ammattitutkinto, eli 180 pistettä. Ja tämä nyt suorittaa reippaasti opiskelija, joka sitoutuu tähän näin, niin se on tuommoinen 11-13 kuukautta. Suurin piirtein sama aika menee tuossa ammattitutkinnossakin. Ja lähinnä ne on jo tietenkin töissä olevia ja he haluaa, jos ovat vartiointipuolella tai lukkoliikkepuolella, he haluaa ilman muuta tämän vastaavan hoitajan tutkinnon, joka tässä uudessa lakiyksityistä turvallisuuspalveluista niin kuin edellytetään, eli se tuli voimaan 2017. Ja tietenkin se on jonkun verran niin kuin lisännyt meidän opiskelijamäärää, koska ne hakee tätä vastaavanhoitajan tutkintoa siinä. Mutta sitten on myös ne voi hakeutua muihinkin, jopa viranomaispuolelle, että nyt esimerkkinä voi sanoa, että nyt tämä ryhmä, josta osa valmistui tuossa helmi-maaliskuussa, niin perusvartiointityöstä he siirtyy, eräs on jo erään sairaanhoitopiirin turvallisuusasiantuntija, sitten on tämmöiseen yksityiseen laajaan tietoturvayrityksen perustaminen, ja sitten on tämmöinen palveluesimies, vuoroesimies, kohdeesimies asemia, ne saa jopa tuon koulutuksen aikana. Ja siinä on nämä pakolliset tutkinnon osat, on tämä turvallisuusalan lainsäädäntö ja turvallisuussuunnittelu. Ja tämä lainsäädäntö nyt on pakollinen kaikille. Ja tämä turvallisuusalan elinkeinoharjoittaminen ja turvallisuustekninen suunnittelu ja projektinhallinta, niin nämä on niitä, jos on niin kuin 2 tutkinnon osaa, eli suurin piirtein tulee tuommoista 3-5 lähipäivää
tai nyt on Teamsilla vedetty myös etäpäiviä, ja sen jälkeen annetaan tuommoinen noin puolitoista kuukautta aikaa olla töissä, ja siinä samalla valmistautuvat suorittamaan sen näytön. Ja näitä oikeastaan kaikkia valinnaisia tutkinnon osia opiskelijat ovat valinneet siinä opintojen alkuvaiheessa, kun ollaan hoksaukset tehty. No sitten oikeastaan haluan pysähtyä tähän, että tämä turvallisuusalan koulutukset, niin tässä on oikeastaan kaksi näkökulmaa, jota on hyvä huomioida, että tämä turvallisuusala nyt tuli vähän jälkijättöisesti tähän SORA-lainsäädännön piiriin, ja sitä jonkun verran on keskusteltu, ja oppilaat ovat sen itsekin huomanneet haastatteluissa, ja sitten jos on käynyt niin, että he on aloittaneet opinnot, niin he huomaa, että tämä ei ehkä hänen puoleltaan onnistu, sen jälkeen he yritetään löytää heille toinen koulutusala. Ja ehdottomia toisaalta on tämmöinen päihteiden ja huumaavien aineiden käyttö ja ongelmakäyttö varsinkin siinä, että meillä tietenkin koulutuksen järjestäjän näkökulmasta, niin mehän voidaan periaatteessa kouluttaa oikeastaan ketä tahansa, mutta sitten kun lisenssiä aletaan hakemaan poliisilta, niin poliisihan tsekkaa ne toimenpiderekisterit läpi ja tekee suppeat turvallisuusselvitykset, ja siellä ne yleensä jäävät niin kuin haaviin, että poliisi täytyy sitten ilmoittaa, että nyt lupia ei saada. Ja jos siinä työuran alkuvaiheessa, niin kuin muutamia opiskelijoiden osalta, niin poliisi on sitten määräajaksi ottanut nämä kortit pois. Ja sitten toinen näkökulma on myös se, että koulutuksen järjestäjällä on oikeus tämän turvallisuusselvityslain mukaan niin pyytää tämmöiset suppeat turvallisuusselvitykset, eli henkilöturvallisuusselvitys opiskelijasta, joka on hakeutumassa, tai sitten jopa opiskelija, joka on meillä jo opiskelijana. Mutta tämähän täytyy tiedottaa opiskelijalle, että tämmöinen tehdään, ja varsinkin yrittäjät ja yritysten edustajat niin pitävät tätä todella hyvänä, koska muutoinhan he itse joutuu niitä tekemään ja teettämään. Siellähän on tietenkin varsinkin vartioimisliikkeillä on muutamia semmoisia kohteita. Jos katsotaan vaikka lentoasema, ydinvoimalaitos, kaivos, niin ne on aivan ehdottomia. Samoin arvokuljetuksessa rahalaskentakeskukset on paikkoja, että sinne ei ilman tätä suppea turvallisuusselvitystä pääse. Samoin sitten tietenkin puolustusvoimien valvontakohteissa, jos on, niin tämä kuuluu siihen. Ja muutama opiskelija sitten tietenkin aina jopa haastattelun aikana ja sitten sen viimeistään sen haastattelun jälkeen niin joskus ilmoittavat, että nyt tuntuu siltä, että ei ehkä tämä olekaan se sovelias ala juuri minulle. No jatkokoulutuksista vielä turvallisuusalalla, että meillä täällä, mehän olemme pohjoisin turvallisuusalan koulutusta tarjoava koulutuksen järjestäjä täällä, eli lähimmät meillä löytyy tuosta Oulusta osausta, eli Limingasta, ja sitten on tietenkin Kajaani, ja siitä lähdetään länsirannikkoon, ja siellä on sitten Jyväskylää ja Kuopiota ja näin poispäin. Kaiken kaikkiaan taitaa tällä hetkellä olla tuommoinen 32 koulutuksen järjestäjä, jotka järjestävät jonkunlaista turvallisuusalan koulutusta. Muistan sen 2000-luvun alussa, kun 2001 täällä on alkanut koulutus, silloin oli valtakunnassa oli 5 järjestämislupaa, joka piti erikseen vielä opetushallituksesta hakea. Ja 3 aloitti ja Tornio oli yksi niistä, mutta tällä hetkellä opiskelijamäärä on aivan toista luokkaa. Meillä on valmistunut perustutkinnosta kaiken kaikkiaan näiden noin 20 vuoden aikana tuon 430 opiskelijaa perustutkimusta.
Eli ammattikorkeakouluja meillä on tällä hetkellä kaksi, jotka suuntautuu joko turvallisuusalan ammattikorkeakoulututkinto plus sitten riskien hallinta, niin ne löytyy Laurean ammattikorkeakoulu Espoon Leppävaarasta ja sitten on Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu tuolla Savonlinnassa. Ja Savonlinna muistaakseni on nyt taitaa olla neljäs lukuvuosi menossa, jossa se järjestää sitä koulutusta. No sitten viranomaispuolelle meillä löytyy tietenkin nämä tutut poliisiammattikorkeakoulu, pelastusopisto, pelastuskoulu vielä Helsingissä toimii. Sitten on rikosseuraamusala ja tullikoulu, raja- ja merivartiokoulu, maanpuolustuskorkeakoulu on niin kuin tämmöisiä yleisimpiä. Ja meillä on nyt ollut yleensä nämä, jotka ovat päättämässä opintoja, niin heille nyt pyritään järjestämään vähän tämmöistä preppauskoulutusta näihin pääsykokeisiin, että jotka haluavat sinne. Ja meillä on nyt keskimäärin tuommoinen 4-5 opiskelijaa aina lukuvuosittain hakeutuu ja heistä varmaan muutama pääsee sitten suoraan jatko-opintoihin, eli osahan menee esimerkiksi varusmiespalvelukseen ja sitten hakeutuvat sen jälkeen sitten noihin jatkokoulutuksiin. Eli näillä sanoilla niin ei muuta kuin tervetuloa turvallisuusalalla ja täällä on vielä sitten toi video tuolla, jonka on mahdollista katsoa. Se on tuommoinen runsas 2 minuuttia, jossa esitellään tätä lähinnä perustutkintokoulutusta. Kiitoksia. Kiitos Matti tosi selkeästä ja kattavasta esityksestä. Nyt olisi Matille mahdollisuus esittää hyviä kysymyksiä. Vielä ei nouse käsiä pystyyn, niin voisin vaikka aloittaa. Niin tuossa viittasit, että alalle on terveydellisiä vaatimuksia, mutta onko teillä muuten, onko teillä pääsykoetta? Meillä on normaalisti ollut pääsykoe perustutkintolaisille, niin on toukokuun alussa. Nyt tämän koronan vuoksi ollaan pitäydytty tämmöinen niin kuin haastattelu ja sitten ensimmäisen jakson aikana syksyllä, niin me oikeastaan tämän 2 kuukautta seurataan sen pääsykokeen vaatimuksien mukaan. Ja sitten jakson lopussa viimeisen viikon aikana käydään kaikki opiskelijat henkilökohtainen haastattelu siinä. Eli opiskelija toisaalta itse antaa myös tuntemuksia, että millä tavalla hän voisi kuvitella, että hän selviytyy tästä koulutuksesta. Ja vaikka tämähän on niin kuin aikaa vievä ja tietyllä tavalla niin kuin raskaskin prosessi, mutta opiskelijat on antaneet sitä hyvää palautetta, että sehän on pääsykoe ja vaikka siellä pitää haastattelu ja toiminnalliset rastit, niin sehän on sutkot lyhyt ja varsinkin nuorimmillaan 5-16-vuotiaat, heillä on valtava jännitys päällä voi olla ja se ei ehkä anna aina sitä oikeaa kuvaa siitä, että ne on kokeneet ja sitten siinähän on myös mahdollisuus on annettu, että he voi huoltajan kanssa keskustella keskenään ja huoltaja voi sitten olla oma ohjaajaan yhteydessä. Ja se on niin koettu 2 viimeisen vuoden aikana toisaalta hyväksi, koska meillä on keskeyttäminen niin vähentynyt selkeästi verrattuna aikaisempaan. Mutta näille ammattitutkintolaisille niin meillä on haastattelut. Me haastattelee jokaisen niin henkilökohtaisesti ennen kuin heidät kutsutaan opiskelijaksi. Kiitos Matti. Siellä on käsi pystyssä Elli-Nooralla, ole hyvä. Joo, kiitos Matti ja myöskin kiitos Risto mielenkiintoisesta alaesityksestä. Tuli Mattille mieleen semmoinen kysymys, vähän jatkoa oikeastaan tuohon, kun Mirva kysyi noista pääsykokkeista tai soveltuvuuskokkeista, niin olisitko pystynyt määrittämään vähän sitä, että minkälaiselle tyypille nämä turvallisuusalan opinnot sopii, että minkälaisista taidoista on hyötyä tai onko mahdollisesti jotakin harrastuneisuutta tai jotakin, joka edesauttaisi siellä opinnoissa? No jos katsotaan elämäntavoista lähtee liikkeelle, niin kyllä varmaan tämmöinen itsensä hallinta on aika keskeinen, että
että jos tämmöisen valvontatyöhön luottamusta, luotettavuutta edellyttävään työhön, niin se on aika semmoinen keskeinen. Ja tämmöisiä oikeastaan koulutaitoja, jos katsoo, niin entistä enemmän meillä korostuu nyt tuo kirjoittaminen. Ja toisaalta myös luetun ymmärtäminen, että koska meillä tulee ohjeita aika paljon, tulee tämmöisiä kohdeohjeita, toimintaohjeita ja myös tämä englanninkieliset ohjeet ovat yleistyneet turvallisuusalalla nytten, niin se ei ole ollenkaan huono. Ja sitten myös matematiikkaa me joudutaan kyllä laskemaan. Meillä on pinta-alat, tilavuudet ja säädöt, paineistukset sun muut, että tämmöinen perus taito, nyt jos pitäisi sanoa jotain arvosanaa, niin vanhoilla kouluarvosanoilla, niin varmaan tuommoinen 7 opiskelija, vähän 8 opiskelija, jos päässään siihen, niin kyllä selviytyy meillä. Ja harrastuneisuus on kyllä hyvä, että pidetään itsestään huolta sekä fyysisesti että sitä kautta henkisesti. Ja harrastuneisuus, mikä on selkeästi huomannut, on hyvä. Meillä on VPK-laisia hyvin paljon partiossa ja myös VAPEPassa, SPR:ssä on näiden liikuntalajien lisäksi. Ja he saa sieltä oikeastaan semmoisen käytännöllisen kokemuksen ja tutustuvat melkoisesti näihin varusteisiin, minkälaisia varusteita käytetään näissä turvallisuusalan töissä. Kiitos. Mulla olisi Matille vielä kysymys, eli myös näistä tutkinnon osista. Niin mites teille, pääseekö suorittamaan yksittäistä tutkinnon osaa, olipa sitten kysymys perustutkinnosta, ammattitutkinnosta tai erikoisammattitutkinnosta? No periaatteessa pääsee, että nyt tietenkin aika yleinen niin kuin tämmöinen yksittäinen tutkinnon osa, niin on juuri tämä vartijakoulutus, joka on turvallisuusalan ammattitutkinnon yksi tutkinnon osa. Se pakollinen niistä, se on niin kuin yleinen ja sitten on näitä, turvallisuusalan palvelutoiminta on ollut yksi, joka on myös liiketalouspuolelta suoritettu ja sitten on tämä sote-puolelta. Eli siinä on oikeastaan niin kuin yleisimmät tuossa. Että olisi niin kuin toivonut toisaalta, niin kuin meillähän menee opiskelijoita myös sekä työelämässä oppimiseen, kiinteistöhuoltoon, niin kiinteistöhuollon puolella ei suoriteta, mutta meillähän on myös kiinteistöhoitajan oma tutkinto, että ne varmaan ottaa sitten niitä sieltä. Mutta kyllä se on käytännössä mahdollista. Hyvä. Entäs sitten oppisopimus, onko se teillä käytössä miten paljon tai vähän? On. Oppisopimus on näistä kolmesta tutkinnosta ilman muuta yleisin on erikoisammattitutkinto. Eli siellä on lähes puolet on tällä hetkellä niin oppisopimuksella ja ammattitutkinnossa on muistaakseni tällä hetkellä 4. Eli perustutkinnossa ei ole nytten yhtään oppisopimusopiskelijaa. Kyllä. Kiitoksia Matti. Käsiä ei näy pystyssä, joten kiitos ja kumarrus. Kiitos. Ja nyt tosiaan kaikille tiedoksi, eli tallenne tästä kerrasta, kuten myös niin kuin meidän aiemmista Safari-kerroista, niin löytyy sitten osoitteesta www.lappia.fi/koulutusala-safarit. Mutta ne tallenteet löytyy myös tämän saman Teams-linkin kautta, eli kahta kautta ne löytyy. Sitten tänne www-sivulle, jonka mainittiin, niin sinne tallennetaan myöskin nämä diaesitykset, että voi tehdä kummin haluaa katsoa tallennetta tai katsoa diaesityksiä. Ja tosiaan Safarit jatkuu ensi viikolla, eli tervetuloa mukaan. Meillä on silloin tieto- ja viestintätekniikka ja media-ala esittelyssä. Eli nyt kiitoksia kaikille osallistujille ja oikein mukavaa päivän jatkoa ja toivottavasti ensi viikolla nähdään. Hei hei!
Kiitoksia ja hyvää pääsiäistä. Kiitos samoin. Kiitos.